toimii semmoinen kuiva, sarkastinen huumori. Ja se on niin kuin mun mielestä semmoinen suomalainen taitolaji. Itse asiassa mua pyystää Hildenin Jukka Dudsoneista tähän SNL:ään hostiksi. Ja mä olin heti, niin kuin, että tämä idea, että tehdään Suomessa, on ihan loistavaa. Kun ohjelma on kuitenkin pyörinyt Amerikassa 40 vuotta, niin se, että mä oon niin kuin tässä ekassa jaksossa isäntänä, mä olin niin kuin, että yes, let's do it. Joo, onhan mä en ole ollut nyt niin kuin Amerikassa 30 vuotta ja on aina seurannut SNL:ää siellä. Ja sieltähän on lähtenyt niin kuin kaikki nämä John Belushit ja Bill Murrayt ja niin kuin tusinoittain niin kuin mega isoja tämmöisiä komedianäyttelijöitä. Niin ne on alun alkaen lähtenyt sieltä, että katsotaan mitä tässä tapahtuu vielä näille suomalaisille konkareille, minkälaisia tähtiä heistä voi tulla. No mulla on mun S-hiassa lauantainvartti on se, että mä vedän sen mun avausmonologin alasti. Et älkää niinku missätkö sitä avausta, koska voitte vaan kuvitella.